Hei Peter. Moi. Mitä ajankohtaisia asioita sulla on tänään mielessä? No itse asiassa mulla olisi niin kuin muutamakin juttu. Mulla on ollut aika niin kuin monta asiaa tulella tässä viime aikoina. Joo. Siis se oli se pari niin kuin asiakas. Mitähän se halusi, kun se soitti mulle heti aamulla? Se on kyllä aika erikoinen se tilanne. Mun pitääkin oikeastaan vähän... Itse asiassa keneltähän mä kysyisin? Mä voisin vaikka soittaa Marjutille. Ei kun Marjutilla onkin... Joo. No, joo, mutta se on tietysti vähän erikoinen se... Mietin sitä, että se kyllä vie niin paljon energiaa se asiakas. Sitten ei tule edes mitään sitä oikeaa niin kuin rahaa, että mitähän sekin. No, mutta joo, hei, ja tänään siis itse asiassa pitää käydä kaupassa. Mitä se mulla olikaan siellä? Oliko se, mä muistan, omenoita, päärynöitä, ei kun banaaneja, niin banaaneja mun piti ostaa. Ei, joo, oliko sitten muu? Ei, anteeksi, ei. Kuunteleksä mua? Sori, joo, en. Ollenkaan. Mitä sulle tapahtui, kun mä en kuunnellut sua? No itse asiassa, siinä vaiheessa kun mä huomasin, että sä et kuunnellut mua, niin ensin mun tuli vähän hämmennystä, että mikä tää on, tää juttu. Ja sit kun se jatkuu, että sä et vaan kuunnellut, mä niin kuin koin, että sä et ole läsnä, niin se oli itse asiassa aika loukkaavaa. Tää on yksi meidän ihmisyyteen perustuva inhimillinen tarve tulla kuulluksi. Coachingin vaikuttavuutta on tutkittu ja se, miksi coaching on niin vaikuttavaa, on se, että me tarjotaan siinä toiselle hetki, kun me ollaan läsnä ja hän tulee nähdyksi ja kuulluksi kokonaisena itsenä. Ja se on myös niin kuin tosi monella, voisi sanoa joka ainoalla coaching-asiakkaalla odotus, että kun mä tuun coachin pakelle, niin hän on siellä mua varten ja kuuntelemassa just mun kokemusta, mun ajatuksia. Tämä on niin kuin yksi peruste myös sille, että miksi on niin älyttömän tärkeää coachina pystyy olemaan läsnä sille toiselle ihmiselle. Koska jos et sä ole läsnä, sä et kuule sitä, sä et myöskään pysty tukemaan sitä. Ja tämä on coachingin yksi ydintaito. Taito, jota voi myös harjoitella. Ja taito, jota sä voit harjoitella myös meidän valmennuksessa. Kyllä vain. Tervetuloa Insyssiin!